Koske niihin. Tom Yum on mun. Tää on yhtä helppoa kuin thaikupin Tää on yhtä helppoa kuin thaikupen lämmittäminen. Ei, on tää oikeesti. Yes. Pöydän ainoa jälkiruoka, mangostikireisu. Ei, toi oli mun lemppari. Katos tää. Yes, mä otan tän. Ei, mä oisin ottanut sen seuraavaksi. Red curry chicken. Väistä. Sitä pitää heittää sille just hyvin. Noin. Mä sain sen. Patkabra. Mä haluun sen. Ei, No et saa. Patkabra, tää on hyvä, katsi testaa. Toinen hyvä. Yes. Butter chicken. Nyt lähtee. No, nyt lähtee. Yes. Lopetetaan tää peli tähän. Lopetetaan tää peli tähän. Nyt loppuu. Kiitos. Mä menen varmaan syömään näitä kubeja. Mäkin menen syömään mun kubeja ja mangostikireisrollseja. Hyvä. Säkin syömään.